Kerran eräässä luontodokumentissa krokotiili söi matkaoppaan kartan. Siitä tuli navigaattori. Mulla on itellä puhelimessa navigaattori yksi keikkari, se pysäi huoltoasemalle pissalle, meni kahden mien väliin pissalle yhtäkkiä taskusta, nyt käänny oikealle. Olet saapunut kohteeseen. Hyvä. Mulla on aika hyvin kehittyneet rintakarvat ja muun muassa. Kutsun tätä mun karvotusta niin rakkauden ryijykset. Olen paljon semmoinen vaatimattomampi lemmeen poppana. Kivekselle en antanut mitään nimeä. Se olisi aika helvetin tyhmää. Mutta jos antaisin, niin veljekset keskinä. Laatutavaraa keskellä ei mitään. Vuosi vuotta laajenee. Itse kerran vuodessa miljoona pilkki. Jos käy tuuri. Ihan vielä muutama sana vakavasti mun kiveksistä. Niin ne muistuttaa mua siitä, että ei pidä roikkoa ihmisessä, josta ei välitä. Mun naapuriin muuttiläis 75-vuotias kääpiö. Se on sillä vähän pikkuvanha. Se on jännä, kun se joskus tulee käytävällä vastaan, niin vaikea sanoa, että onko se oikeasti niin pieni vai niin vitun kaukana. Kerran se tuli samaan aikaan hississä vastaan ja kysyi, että arvaa, mistä on tulossa. Mä olin varmaan sieltä, mistä aita on matali. Se kysyi, että vittuilla, että eikö tämä semmoista small talkia. Kerran kuvasin sitä salaa videokameran ikkunasta, se huomasi ja kysyi, että mitä sä teet, niin mä sit vittu lyhyt filmi. Se valehteli mulle kerran, tai niin mä ainakin luulen. Se väitti mulle, että se on ollut joskus nuorempana rippileirillä isosena. En tiedä missä käy töissä, mutta mulla on se mielikuva, että mä olisin nähnyt senkin hotellin minibaarissa. Saattaa olla jotain pätkätöitä. Hitsi. Kerran naisella oli tosi pent rinnat tai vitun paha akne. Kerran ihan keikon jälkeen, jos nainen tuli kysyä multa, JP, tiedätkö missä menee hyvän maun raja? Mä etän jossain siinä välilihassa. Kiitos. Mitkä lääkkeet? Se on jännää, jotkut naiset tykkää, kun seksi aikana vähän läpsäyttää, mutta se vaikuttaa ihan vitusti tunnelmaa, että läpsäyttääkö naamaa vai perseeseen. Mä sain viime keväänä mun ystäviltä lainaksi tämmösen yksipyöräisen, mitä käytetään sirkuksessa. Mä kesäaikana opettelin sillä ajaa, etin pariskunnan, joka ajoi tandemilla jo siihen viereen ja kysyi, että kiinnostaako kolmas pyörä. Sain portugalin kiinalaiseen ravintolaan, kun pyysin takattaa pöydän koreaksi. Lehdessä oli joku aikaista juttua vanhustenhuollosta. Mä en oikein ymmärrä, mikä on vanhustenhuolto. Mä ymmärrän, mikä on autohuolto. No niin, Irma mummo. Nyt näyttääkin olevan sen verran jo kilometriä mittarissa, että eiköhän me vaihdeta sun uudet kalanmaksaöljyt. Toinen jarrusukka näyttää olevan rikki. Eipä se enää tuossa sinun vaihussa haittaa. Ei, mutta kun käyt siihen nelinkontin, niin tarkastaa verenpäinne kaikista rajoista. Ja noille roikkuville puskurille ei voi mitään.
Kurkataanpa sitten vielä vähän konepelli alle. Kyllä tämä näyttää sellainen kunnon vanha ajan karvalakkimalli. Kiitos.